Skeletona ulkona. Tuolla on creeperi. Mä vähän tsekkailen täältä. No niin, tässä videossa meidän pitäisi saada meille full net-heritit. Jee, uhuu. No niin, onpas tämä kiinnostavaa. Uhuu. Jee. No niin. Tässä on meidän enchantable. Eli siis, no niin. varmaan meidän pitää mennä enchantamaan. Eka enchantataan. Mennään haki Lapista, jos meillä on. Missä meidän mainit Matti? Tänne. Sinne ei pääse Lukas mitenkään muuten kuin tälleen. Okei, onks täällä turvallista? Toivotaan, että täällä ei nyt täällä on palannut creeperi. Joo, sit me ollaan tehty tähän tämmöset tornit, että tää on vähän linnamaisempi. Ja täällä on sammakko. Skibidi-sammakko! No niin, tuu. Katsotaan, jos täältä löytyy. Me ollaan jätetty tänne. Tässä on vähän jotain. Tässä on Lapista. Aha, mainaa. Vitsi, mulla ei oo inventorissa tilaa. Mä otan ota vaikka noi tyhmät puut. Arkku. Näin. Messä ei niitä muita lapiksia, jos täällä on. Aha, mainassa. Täällä kyllä oli. Hei, täällä! Mä katsoin, jos täältä löytyisi jostain timanttia. Niinku, hei, tästä niin. Vieläkin Lapista, mä en jaksa enää. Mainassa kaikki lapikset. Hei, täällä on tää meidän taulumesti. Crafting table. Täällä on muuten paljon Lapista. Mulla on varmaan stackia. Kohta alkaa olla 58. Mitä himputteja? Kohta alkaa niin, mutta kun lapikset on, niin nyt mulla on stacki. Mikä on toisiksi epäarvokkain? Hiekka. Dirt. Kupari! Tässä ei ollut enempää. Hyi kupari. Hyi. Ei, miistä ei tykkää kuparista. Hyi kupar. Hyi. Is my lapis. Is diamond. Hei, onko siellä timantti? On. Niin olikin muuten, kun me ollaan mainittu ja jätetty ne, koska me otetaan ne videolla. Joo. Vitsit. Mun pitää mainita toi deep tosta. Kohta mulla alkaa olla varmaan 2 stackia. Kohta olisi 2 stackia. Mulla on diamondiakin. Mä en nyt jaksa. Vitsi, täällä on paljon diamondia. Hei, anna mäkin hakkaa jotain sieltä. Hei, en mä hakkaa tuota diamondsia. Anna mullekin niitä. Jätä siitä mullekin niitä timantteja. Mulla on 30 heittämällä. Rautaa. Tossa oli jotain Lapista jo. Ei oteta mitään tyhmiä rautoja. Otan. Okei, ei me mihinkään tarvita. No, niin timantteja. Joo, mä sain muuten enderpearlin tossa. Milloin? Tossa. Mä en edes huomannut. Ai niin joo, me ollaan muuten pelattu vähän vapaa-ajalla. Kyllä. Mä oon 8 esiintymä. Onpas vähän. Onpa vähän tässäkin. Miksi mä en hakannut mun rautapikillä? Mikä heittää kohta tonne yläarkkuihin. Voi himputtia tietysti. Kamoja. Me ollaan mainittu täällä aika pitkään. Siis? Nyt mä tipuin jonnekin sun. Mulla on ihan himputisti Lapista. Hei, miten mä oon skipannut jonkun tiimun? Et anna mä otan. Okei, ota siellä nyt. Sori. Nyt kun mä kaivan tää ja tästä tulee jotain laavaa. Toivottavasti siellä on yömatti. Ei tässä ollut muuten 3 esiintymää. No siinä on, mennään testaa siihen välipysäkille. Noniin, lähdetään ylöspäin. Onko siellä 2 sänkyä? Mä en muista, onko meidän välipysäkillä 2 sänkyä. Mä oon pistänyt sinne ainakin 2 sänkyä. Ja mä en oo rikkaus sieltä. Miksi täällä on nahkaa? Matti, ootko dropannut nahkaa sun investä? On. Mennään enchanttaamaan, Matti. Testataan. Otanko nämä sänkyt nyt mukaan vaan tästä? Ei. Apua. Mulla on sänkyjä. Toivottavasti ei tuu mukaan semmonen vähän niinku, hei, droppaa mulle ruokaa. Eiks sulla oo? Ei. Ja kato nyt mun ruokapalkkaa. Mä droppaan sulle rotten flashia. Mulla ei oo hirveän nälkä. Ei, vitsi. Älä.
droppaa kunnon ruokaa. Mä en halua droppaa. syödä mitään Mä paskaa. pistän tänne jotain gunpowderia ja kamoja. Pitää mun oikeesti mennä tappaa taas. Mä en halua, että tästä videosta tulee samanlainen kuin viimeksi. Possu. Porsas! Paikka! Paikka! No niin. Porsas! Paikka! Ylöspäin. Näitä lapiksi mä en jaksanut ottaa, Ei kukaan jaksa ottaa. koska mulla oli niitä jo jotain yli stäkki. Mennään enchanttaan. Ja sit vaihdetaan meidän kamat netheriteiksi. Uhu. Sitten me voidaan vähän duunata tätä meidän taloa itse asiassa ennen kuin me vaihdetaan Joo, netheriteiksi. voisitko antaa mulle jotain ruokaa? Sulla on. Ei Pistän ole. nopea vähän. Me voidaan tässä välissä nyt ehkä tehdä ne arvot. Sä oot tappanut kaikki. No, okei, Matti, anna oikeesti. Mä kuolen nälkään. Mä menen tekee mulle bovin. Mulla on 4 ruokapalkkia. Joo, siis me tehtiin tänne tämmönen base. Täällä on chestejä, uuneja, sängyt Niin. meille ja Kiva, Matti. crafting table ja Et sä oot mä en tiedä, koodannut mitä tän näitä tälle, nimet ettei täältä pääse mitenkään Si- muuta. Sitten näin. Tämmönen tää on. Tää ei oo mitenkään hirveän arvokas, koska meillä ei ole ollut Ja oikein hei, sä et voi muuttaa mun netherit. Kana! Paikka! Kut! Paikka! Kana! Et lähde minnekään hemputtiin, kana. No Matti, Mitä voit sä täällä oikeesti auttaa? Kiitti. Joo, sit mä tein tänne tämmösen tornin. Tänne. Saaks oikeesti kanasta myrkytyksen? Saa, eikö sä tiennyt? No voi hemmetti. Sitten tästä mä tänne ylös pääsee. Näin. Nyt täällä pääsee ylös. Hei, tänne on Mulla tulossa aika iso yö. pudota. Onko sulla 2 Mä hänkyä? voisin tehdä itse asiassa mulle bugetin. Miksi mulla ei oo? Joo. Just näitä tilanteita varten. Juuri näitä tilanteita varten. Mä Nyt teen enchanta, mulle joka bovin, moi onks mulle vähän niinku Mäkin tuun sinne kohta. Mulla on 4 Skeleton, lasuriittia, mulla mitkä droppasi, mulla tulee. on 3 lankaa, niin mä voin tehdä mulle bovin. Sä et viiti oikeesti. Tikkuja. 4 riittää. Kuinka paljon XP sulla on niinku? Me saadaan lujition 3 tähän. Hei, mistä sä multa pöllit Lapista? Et sä huomaa. Nyt mä teen tästä mulle bovin. No ja sitten stringit tähän. Näin, nyt on mullakin bovi. Tossa on vähän durabilityä ja täällä on mulla. Näin mä voisin tehdä näistä bone mealia, jos näistä saa, joo. Nyt mulla on 6 bone mealia. Lujition 2 tuohon. Ois voinut olla ihan hyvä toi silk tatsikin. No niin, nyt mä tuun sinne. Joo, voit vaan Koko tulla, ajan mut... nälkä, mä en jaksa. Siis älä jaksa, mullakin on nälkää. Siis Miksi mulla täällä on... on chesti keskellä kaikkea? No mä syön sitten tätä rotten flashia miten ihan tämmös- sama. Älä jaksa. Mä en saanut rotten flashista myrkytystä. Ei sit saa aina. Saaks sit mukaan yleensä? Saa. Niin kuin cha, sä et Onks pölli näissäkään mun. chesteissä? Tänne me tehtiin enchant table. Sulla on vähän... Mitä mä haluun? No Mun niin. armorit. Kiitos Timantti. Pistän tähän Chestplate, vähän. Timantti kypärä. Pistää Lapista. Sieltä tulee ihan furkeet enchanttia, me ei saada 3. Meille... Mä otan nyt halvimpia enchantteja. Sitten mä otan mun kirveeseen. Miksi mä en saa mitään? No ei ihme, mä käytän Lapista. Ei oo hirveä ihme, Lukas. Vitsi, nyt mä saan pieniä enchantteja. Vitsi, mä saan niin soja. Sitten bovi. 9 enchantteja. Please riitä mun. Okei, nyt mulla on ihan... Nyt mä pistän Ok. lapsakaan, lappioon, niin mä saan... Onks mulla enää mitä mihin mun pitäis pistää enchantti, niin mä pistän tähän nyt. Pistääks mä 11 vai 5 enchantin? Onks nyt yö, Matti? En mä tiedä, onks nyt 11? Pitääks mä 11 vai 5 enchantin? Ota 2. Kumman mä pistän? Ota 11.
Mikä siihen tulee? Okei, ihan hyvä. Näin. Matti, pistä tohon nyt nopeasti sängyt. Mihin? Miksi? Siis enchantasit sä timanttiarmorit. Unohdin. Koska nyt täällä on yö, Matti. Sä pääset sinne ei kuulu mennä ulkopuolelta. Mistä? Sä oot... Mut pistä sängyt! En pistä. Oota. Armorit. Pistä sängyt En oikeesti. jaksa. Mut oikeesti, mä en mene tonne ulos, jos siellä on yö. Mulla on inventorissa hirveästi kaikkea roskaa, esim. Goblesta on ihan sikana. Ja mä haluaisin ne armor-palkit mulle. Koska mä oon tottunut pelaa armor-palkeilla. TNT, niin kyllä mä tarvin TNT. Sä oot craftannut TNT. Ei kun Aileen. Sitten nyt armorit tänne Inviin. Pistetään. Mä oon varmaan onnistunut droppaamaan mun bovin, missä on Infinity, mutta ihan sama. Oletko oikeasti onnistunut? Näin nyt. Ensin panssariin. Siis mä haluaisin enchanttaa mun kilven, mutta mulla ei oo enchant-kirjoja, mitkä siihen sais. Matti! Mur. Mitä? Niin sanon, mä saan vielä kypärää. Kyllä sä saat. Just. Nyt mulla on... Mä olisin myös voinut enchanttaa sulla. Hei, onko sun bovi? Oo. Mulla ei oo. Voi hemmetti, mulla olisi riittänyt lapikset ja leveletkin. Matti, nukutaan nyt ekaa. Joo. Mä pistän nopea mun armorit päälle. Ihan hyvät. Näin. Siellä on yö! Tuu kattoo mitä täällä on. Kato. Ei mitään. Okei, ehkä mä pistän eka armorit päälle. Pääseeks? Noniin, pääsenään. Se oli skeletoni, joka mua ampui. Ei ammu kauaa. Noin. Mä pistän nää kypärät ja nää päällä. Oho. Sä et tajuukaan. Brr, ei ne pääse. Mene nopeasti sinne skeletonin pihalle, niin se voi vaan ampua sua. Nukutaan nyt ekana. Kauniita unia ja Matsin kuvia. Noin. Jee. Kauniita unia ja kenenkään Mitäs me kuvia. tehdään? Muutetaan nää nethereitiksi. Ei kun ei niin. Kiitti, mutta mä muutan nyt ekana. Onko sä jo muuttanut? On. Kohta. Kiitos. Mä en Ja jaksa nyt- tehdä kuokkaa mulle. Mut Voiko se droppaa mulle vähän noita? tärkein kuokka. Mistä muuten voi tehdä ton? Tiedätkö? Riisipeltoa. Meillä on netserite armorit. Oh yeah boy! Yeah boy. Yeah boy. Tän verran. Mulla on netherittikengät jo. Netherittikypärä. Netherittirintapanssari. Droppaa mulle sun armorit ja mieltä. Ei kun anna droppaa mulle vähän niitä. Hei mitä ei himputtia. Tuossa. Arvokkaita itse. Tuossa. Voi vitsit. Mitä himputtia? Ei muuten varppina ole. Eihän ole. No voi vitsit. Ruotsi pitää olla jotain syödä ja sit alkaa lähteä. Noniin. Laittakaa seititään, mitä siinä pitää tehdä. Full netheritit. Oh yeah. Mulla on vielä full timut. Pitääkö se seivata jotenkin? Ei. Ai niin, sanoit, että tää päättyy tähän.
No niin, tää video oli tässä ja muistakaa nyt pistää subscribeä. No niin, muistakaa pistää subscribeä, muuten me ei saada ikinä 10 tilaajaa rikki. No niin, mutta muistakaa nyt pistää likeä ja subscribeä, no niin.